lyhytohjelman jälkeen ilahduttava yllättäjä lyhytohjelmassa ja lähtee siis erinomaisista asetelmista tähän vapaa-ohjelmaan. Kyseessä vasta 17-vuotias luistelija. Hän ja juuri edellä luistellut slovakialainen Nikol Rajkova ovat molemmat juuri edellä Lindforsia tuossa lyhytohjelman tulostaulukossa, joten nämä suoritukset suomalaisittain ovat erittäin tärkeitä. Tot aloittaa nyt hyvätempoisesti ja napakasti tuon ensimmäisen kolmoiskaksoishyppy-yhdistelmänsä. Tosin uskon, että siihen oli suunniteltu kolmois-kolmois-yhdistelmä. Tulppi, tulppi. Ja sitten tullaan flippiin. Flip jää yksöiseksi. Arvokisojen viimeistä edellinen ryhmä, se ei ole helppo paikka. Sen näemme nyt tässä lähetyksen alkuun. Vauhti on hyvä, hän pystyy saamaan tuollaisen menevän liuun helpoin potkuin ja tulee nyt Lutsiin. Lutz jää kaksoiseksi. Vaisu alku on unkarilaisella tässä vapaa-ohjelmassa. Eteen sisä kolmosesta käännytty kolmoisritti on tiivis ilmalentoasennoltaan ja varmasti plussan puolelle päästään myös laatupisteessä ja sitten kaksoisaksel Euler kolmoissaukko. Tyylikkäät vaat ja tuo näyttävä saksihyppy ovat osa koreosarjaa. Ja sitten toinen kolmoissalkko yhdistettynä kaksoistulppiin. Ohjelman alun hyvin alkanut tempo hieman hiipuu tässä viimeisen minuutin aikana ja arvatenkin tuo askelsarja vie voimia nuorelta luistelijalta. Ups, sitten hän menettää tuossa piruetissa tasapainon, jatkaa kuitenkin myös tuon toisen jalan variaation. Hieman vaisu alku, helpotuksia. Sitten tuntui jotenkin, että Tot sai juonen päästä kiinni tuossa ohjelman keskivaiheella, mutta sitten kenties maitohaput jylläävät jo niin kovasti tässä lopussa, että jälleen ote kirpoaa. Kuitenkin ensimmäinen arvokisa startti kunnialla läpi. Pääsemme hidastuksiin ja alun yhdistelmään, josta tarkoitus oli tehdä kolmois-kolmois.
Ja mielestäni ensimmäinen hyppy tulee kohtuu hyvin alas, mutta en tiedä, tekiköhän sitten tarkoituksella kaksois, no ei ainakaan valmentajan ilmeestä päätellen. Kyllä tässä ohjelmassa varsinkin edelliseen Nikola Rajičovan verrattuna oli liukua ja vauhtia ja enemmän terävyyttä, vaikka tosin se loppua kohden hiipui. Ja teknisesti sinne mahtui onnistuneitakin hyppyjä, kuten tässä nähty. Kaksois Axel, Euler, kolmois Salkov, Sarja. Tuossa ja kuitenkin, anteeksi Kira, tuo viimeinen Salkov varmaan menee tarkasteluun. Se oli hieman kiertynyt tuo alastolla Salkovilla vajaaksi. Kyllä, mutta olin sanomassa, että on paljon potentiaalia tässä tytössä kyllä. Sitten pisteet, kärkipisteet 152 ja Rajičova 146. Menee siihen väliin Ivetoota 150-65 ja on tässä vaiheessa. Toinen tulee siis tekemään ihan komean sijoituksen, kun jäljellä on vielä 10 luistelijaa.